Muistan, kun joskus pohdittiin tätä organisaatiokulttuuria, että onko se hyödyllinen käsite ja voiko sitä muuttaa, vai ollaanko me niin kuin akvaariokaloja, jotka niin kuin uiskentelee siellä organisaatiokulttuurissa. Niitä ei paljon hyödytä se, että ne huomaa, että hei, me ollaan vedessä. Mutta mä uskon, että kulttuuria voi muuttaa, ja mä oon itse nähnyt sen, olen työskennellyt paljon palkitsemisen alueella, se on yksi keino. Mutta semmoinen konkreettinen asia on se, että tehdään jotain asiaa eri tavalla kuin joskus aikaisemmin. Ja se on hyvä tapa aloittaa silloin, jos se kulttuuri ei ole hyvä. Tässä kirjassa niin Tero luokitteli meidät liiton miehiksi. Täällä on Niilo ja Erkki muun muassa. Ja mietin, että minkälainen liitto, vanha liitto, se oikein mahtaa olla ja millaisia liitomiehiä me ollaan. Mutta mä kerron niin sen oman tarinan, joka lähtee siitä, että ensimmäisen kerran mä kuulin näistä asioista, mistä tässä nyt puhutaan. 80-luvulla oli työpsykologian ja johtamisen professori Veikko Teikkarin luento, jossa hän sanoi sillä tavalla, että ei riitä, että me kehitetään työpaikoilla pelkästään tuottavuutta. Se ei riitä. Mutta ei se riitä myöskään, että kehitetään pelkästään työhyvinvointia, vaan niitä pitää kehittää yhtä aikaa, samanaikaisesti. Ja nyt viime vuosina niin mulla on ollut ilo olla muun muassa Erkin kanssa tämmöisissä työryhmissä ja siinä tuottavuuden pyöreässä pöydässä, jossa on tämmöinen sama ajatus. Näitä kahta asiaa pitää edistää yhtä aikaa. Ja se on musta ollut hyvä tapa lähteä liikkeelle. Musta työmarkkinajärjestöjen tehtävä nykyisin entistä enemmän on se, että ne pystyy luomaan edellytyksiä sinne oman alan yrityksille ja organisaatioille ja niiden henkilöstölle menestyä. Edellytyksiä menestyä henkilöstölle ja sille organisaatiolle. Ja siinä tavallaan tulee se sama tuottavuus, työhyvinvointi tai se voi olla hyvät työehdot ja sen yrityksen menestys ja kannattavuus. Mutta kysymys on paljon enemmästäkin. Se on siitä, miten suomalainen työ menee kaupaksi maailmalla, sillä tuotetut palvelut, tuotteet. Ja se ei ole mikään pikku asia. Voi sanoa, että se kehittäminen työpaikoilla, niin se ei onnistu ilman yhteistyötä. Se ei onnistu ilman luottamusta, vastavuoroisuutta, rehellisyyttä. Ja jollain tavalla niin nämä kirjan esimerkit niin osoittaa hyvin ne mahdollisuudet, mitä tämmöisellä yhteistyöllä on. Ja ne mahdollisuudet koskee kaikkia tasoja, ei vaan sitä työpaikkaa tai yritystä, organisaatiota, vaan myös vaikka ajatellaan toimialaliittoja, miten ne pystyy yhdessä tekemään. Sen kehittäminen on se avain, millä me voidaan pärjätä jatkossa. Mä ainakin uskon itse sillä tavalla. Mutta jos ajatellaan sitä luottamusta, arvostusta, vastavuoroisuutta, yhteistyötä, niin ne ei suinkaan ole, ainakaan mun mielestä, suomalaisille mitenkään vieras tapa toimia. Ja mä perustelen tätä sillä, että työmarkkinajärjestöillä muun muassa on ollut yli 40 vuoden ajan tämmöinen aika vahva perinne tämmöisen tuottavuusyhteistyön edistämiselle. Ja se on kulkenut siellä jossakin pinnan alla vähän näkymättömissä. Helena sanoi jossain keskustelussa äsken, että nämä asiat on vähän niin kuin vaikea tehdä näkyväksi, mitä se luottamus ja yhteistyö siellä on. Mutta kuitenkin ne ratkaisee hyvin paljon siitä, mitä saadaan aikaan. Dublin-säätiö, joka tekee tämmöisiä vertailututkimuksia, niiden yksi tulos on ollut se, että Suomi on se maa Euroopassa, jossa on eniten luottamusta toisiin ihmisiin, myös sen organisaatioon. Ja mä ajattelin, että se niin kertoo siitä, että tämä on ehkä täällä kaukana pohjoisessa ollut meille tapa pärjätä aikaisemminkin. Se on ollut monen menestystarinan takana, mitä meillä on ollut. Ja se on sitten edelleen jatkossa. Tuossa kirjan kannessa on tämmöinen hyökyaalto. Se jotenkin hyvin kuvaa sitä tilannetta maailmalla, tai ainakin miltä se tuntuu, kun lukee näitä lehtiä ja kuuntelee talousuutisia ja muuta, mitä tapahtuu. Mutta se ehkä niin kuin kertoo myös siitä, että mitä ihmiset ajattelee, että vähän pelkää sitä, että miten jatkossa meille käy. Ja jos ajatellaan, että millä me siitä pärjätään, niin Tuomo sanoi, että
yhteistyö on tämmöinen potentiaalinen kilpailutekijä, eikö niin? Mutta mä sanoisin vähän enemmän, että yhteistyö on se avain siihen menestykseen ja pärjäämiseen. Ja on hyvin mahdollista, että siihen yhteistyöhön, mitä aikaisemmin on tehty, me tarvitaan vähän enemmän. Me tarvitaan nykyisin, että me pärjätään siinä maailman myllerryksessä, niin enemmän yhteistyötä. Ajatellaan yritystä tai organisaatiota sen kumppanien kanssa, asiakkaiden kanssa, mutta myös oman henkilöstön kanssa, henkilöstön ja johdon keskeistä yhteistyötä. Ja se on se meidän avain menestykseen. Ja mikä ehkä mielenkiintoista, niin se on myös meidän suomalaisten omissa käsissä, kun moni muu asia siinä maailmalla ei ole. Ja tämä on semmoinen, mikä me voidaan itse hyödyntää tai mikä me voidaan itse mokata myös. Toivottavasti niin ei tapahdu. Kiitoksia.